saamme Otavan risteyksen, josta käytetään meidän mökille. Mutta siitä eteenpäin alkaa liikenne kenttiä. Mikäpäs neuvoksi? No, kyllä minä sitä mieltä olen, että meidän eteläsuomalaisten edustajien puoluekannasta riippumatta pitää vahvasti tehdä töitä edelleen sen eteen, että vaikka Mikkelin kohdalla tässä näyttää rahaa tulevan ensi vuoden budjetissa, niin Mikkelin Juva-väli on kyllä se seuraava, että täytyy sanoa, että itse kun on Jorosista, niin ei se vielä ihan jorosiasti auta tämä hyvä tie ja hyvä liikenne, että